nalingi nazonga lolenge na esika oyo te. Lelo bokola Pentecôte nalingi molimo mosantu a changer oyo koyoka koloma awa. Atazama banzambe oyo vina ngai changer e corriger ngai. Oyo kangama ki efungwama. Oyo zakina ngote e la ngai to mona kombo na Yesu Kristo. Nzambe oyo atonda bolingo. Nzambe oyo alobaka. Nzambe oyo alobaka. Nzambe okokola basusu na to mona mutu alobaka boyete. Yawe na tango wana yokona koloba. Na nzoto yokoko. Merci koyo okoma koloba. Ta parole est vie. Ta parole est esprit et vie. Ta parole, oui, est Sakabomon. Est Sakamouya. Est Sakakolo. Tikate Yesu Masia. Malubana Yokolo. Échanger au moins un mot Kangai. Moko Yangai et Sikawa Nzambe. Afin que tu vives la gloire de quelqu'un. Toi qui parles, mon Dieu, mon roi. Tant que tu manies tant de notes. Merci parce qu'il faut encore parler. Tu vas nous parler. Tu vas nous apporter la commode de Jésus-Christ. Amen. Moment où nous avons fait biso, c'est un moment où nous avons gagné le balançage, il est biso nous il est ça la tête tout comme cola. Nanzera la Christ. Vous allez concentrer, bana ko lobela Nzambe, Nzambe lobela ngai. Zana posa na zo par na ngana mko malelo. Loko nyuso zani ngai uyebinga malamu papa, uligo corriger bo mo ina ngai. Lobela ngai na poko ino. Lobela ngai pote. Dali ko kola pe ko atteindre la stature parfaite de moi Yesu Christ. Bana ko bondela de la Nzambe azali papa na yo. Tongo etsana Zuwe yindahai Gembo na Nzambe Etondi mukili Batuna kinga Wapi Nzambe na yoe Ayanoli na Lorenzo Abandi na Gembo Mama Yawe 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 Mama Yahweh, oh Mama Yahweh, oh Jésus, ton aïe le boum Yahweh, Namo kiliba tunakanga, wapi silo na yoe. Noni la Lorenzo abandi na trone Yenga mbango bani Yeso ya zonga kasimake ayati kankara Neto ayo makasi na ngapa Akumbamba Yahweh Yahweh Oh shio Yahweh Zono kumu Momana yozo Yono waka Akumbamba Yahweh, Yahweh, oh Jésus, Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, Zambo yo baluba badini panamela, asala kanzela na kate bade, sokyo kombina suka, tena Yesu mtema, monigo ya kota kate, asala kapeti erete. Yahweh,
Merci Seigneur des armées. Merci pour la présence de Jésus, là où 2 ou 3 sont assemblés en ton nom, toi tu es là présent. Oh Seigneur, merci pour ta présence parmi ton peuple. Oh, alléluia. Kozana yo papa ezakane sengo. Kozana yo papa kimia. Tozaka na sécurité pana yo. Papa te eloko moko te koko komela biso tango tozana yo. O prometa ki biso lobaki je ne vous abandonnerai jamais. Oh, alléluia. Merci pour la confiance que vous avez pas yo. Tika te to neto la yo, tika te to sanzo la yo. Pose ali nzambe pe to kubete lo suma boko makasi. Pour la présence de la carte ici. Pour ali nzambe ko tika na nzambe. Kombo na neto la ma libera na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Toni mingi nzambe pour na yebete. Azali kati na biso, azali ko sala pe ako continuer ko sala. C'est vrai, tu vas dire la carte de mon kilo. Tu vas dire mon kilo n'est pas tambour. Au kilo, on a la
problème les ako bakisa moi ba trouble les ako bakisa moi ba guerre les ako continuer parce que biso bana na nzambe attitude nini Seigneur na biso kozala nango ataki bana na nzambe pamba te biso tozali ba oyo toyambi Yesu Kristo na bomoi na biso tondimi na kombo ya Yesu Kristo siko garantie nini tozala nango sécurité nini oyo biso tozala nango ataki bana na nzambe yango lelo tokopartage loko moko motuya tokopartage loko motuya texte na biso bonote so bonote titre na biso sujet na biso lelo thème na biso la sécurité des enfants de Dieu tokoparle na sécurité pa matema kameza ko ya ebele na kata mokilo yo ekomi ko bangisa bato mais biso tokoza na bato ko banga te parce que nous avons un Dieu vivant alléluia zambe na biso azali na bomo atika kabiso te abandona kabiso te azalaka tango nyonso na biso elongo nzamba asalaka makambo na ye ndenge motema na elingi ndenge abatelaka yo parfois yo moko okomprenaka yango te mbala mosuku omona te sécurité na nge ezali soki navandi na kati ya ndako mbala mosuku oloba te sécurité na nge ezali soki nake kobibomba quelque part sécurité na nge eza soki navandi na kati ya camp militaire sécurité na nge eza soki navandi na ndako ya président sécurité mais yebaka bie ke la vraie sécurité eza kaka sécurité oyo eutaka mpa na nzambe alleluya mpo ye miso nde eza polele amonaka azali le Dieu tout puissant aza makasi koleka bato nyonso na mokili biloko nyonso na mokili nzambe aza makasi koleka yango baesprit nyonso moko te kaka ozala likolo na nzambe nzambe abatelaka nazali korefléchir lelo ntango toza bana mike naye na pena bana mike te na ba 85 boye nazali na Kinshasa nayebaka nazokola mingi epai ya tata mwasi na biso na Sendwe na boulevard Sendwe na Matenge tozokosakana mingi na balabala elandi Mateba donc nalingi na bami ebele place wana nayebaka un jour parmi bana basi tokoli na bango na quartier moko ifala bana nayeba ekutenge ifala bana nga nazalaki nazongai na ngiri na kilingi mama yemo kolanda mama place aza kosala namona ba voiture eza koya elandani pene na ba klaxon banini na bina mo avec quoi na matonge avec quoi na matonge avec quoi na matonge na tali bilonga bato bazokita bato ko protocole na bango na tali boti na biwi bato bavani na bango bazana kata lopango na bango bien clôturé mwana mwasi akobana lobby lelo azobongisa biloko bazolamba bazobongisa biloko avec quoi na parcelle la liste mais parcelle mususu kuna et place quoi réservoir de pungwe et ko kwa na kata lopango place mariage ya laki bango nyusu babi batozo pela moto na balabala azali na posa ko bimate azali na posa ko kende ko ba problème te azali na ndako azolamba azobongisa na ye femme mariée o mtafala bala apili moto aziki. Donc bien aimé, partout au Rosa, il y a été sauté et ça passe. Koki manzambe ezelo komoko ya mawa. Pamba te okomika ka boy. Pourquoi? Parce que mondo tozali eza monde moko très compliqué. Pourquoi monde est compliqué? Parce que monde tozali Bible ezolo clairement que non, nous devons diriger ngo eza nzambe te. Nzambe a kili mokili apesi Adana Eve basali sumu bakabi yango pa ya Satan. Bakabi mondo tozali et pas Satan. Tokota na Apocalypse chapitre 12. Dans cette introduction, texte na biso ezali tokotala yango na mina to comprendre na place tozali. Bitumba. Satan comme on est Satan te. Satan comme on est Lucifer. Mais bien les hommes badini à cause de l'orgueil là l'olendo. Zambé a précipité à Onasé. Mais pour précipiter yé bitumba il fallait bima. Pour Satan azwa
azwa un tiers ya baange ya nzambe soki baange ya nzambe bazalaki 3 milliards ye azwa 1 milliard akitila bango na se po te nini ange Michael archange Michael na baange na ye babundi contre Lucifer na baange na ye baange oyo ye azalaki na bango babundi Michael na baange ya nzambe baganie Satan fallait quitter la scène. Babita va quitter la scène. Dans verset 11, Apocalypse 12, chapitre 12, verset 11. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. C'est pourquoi réjouissez-vous cieux. Et vous qui habitez dans les cieux. Malheur à la terre et à la mer. Malheur à la terre et à la mer. Ponini, car le diable est descendu vers vous, Balobi, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Bien aimé, on a rappelé que l'Ibanda dans Zambé, aux Amutamawa, aux Amutapasi. Bato la décision pena que non, a su pena décision rabino na tiki na nzambe. Donc exemple là ba brebis baza na kati ya bergerie. Même moko lobi abimi akena ye butango na ye. Place ba lion bazali, ba loup bazali, place ba nyama mabe bazali, ya bimi akena na boza kuna. Donc ce que boa raté nguma ko soye. Boa so raté lion ko soye. Ce que lion raté lion para ko lié. Soit côté la main ngando azali. Donc c'est mieux la vie na yo ko toujours na kata sécurité o ya nzamba zo batela yo. Parce que nzamba za ndenga batela kabiso. Mbala so yo ozo sofora na yo te. Oye ba note que les nzamba batela kanga. Bien mais mbala so ya kapene que olingo bima ozana voiture boye, o mesana ko ya l'église na nzela boye. Mais jour où on a kaka ozo nzela mususu. Pour y aller l'église, vous comprenez quoi? N'a pas de poni. Nzamba a protégé contre l'accident partout. Vous voyez bien yote. Nzamba ça va moyen nyo so pour combattre la biso. Nzamba azana moyen nyo so pour tout le temps. Oui. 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 Ba moyen nyo so pour combattre la biso. C'est pour cela, réjouissez-vous cieux. Bino ba likolo bo sepela pe ba bino bato bo vandi na likolo. Siksi Anna sanoi, että tiedätkö, olette siellä ylhäällä, niin iloitkaa. Position na biso ba chrétiens ani. Me uskovaiset, mikä tulee Biso ba olemaan asenne? tondimela Jésus. Nyt kun me vastaanottaneet Jeesuksen, To kufa na Yesu. me ollaan kuolleet Jeesuksen kanssa. Damu Yesu asekwi. Kun Jeesus ylös nousi, Biso pe to sekwi na ye. niin mekin ylös nousi hänen. Damu mati likolo. Kun hän meni ylös, Biso pe to keto vandi na ye na likolo. mekin mentiin hänen kanssa. Physiquement. Näin fyysisesti, Tozali awana se. me ollaan kyllä täällä maan päällä. Mais spirituellement. Mutta hengellisesti, To vandi na ye kuna na lona. me ollaan hänen kanssa taivaassa. Totanga kuna Ephésiens chapitre 2 verset 6. Luetaan Efesolaiskirjasta Nalingi to tanga penda po to comprendre ba nyuso nzambe ba garantie nzamba pesa biso ba sécurité pesa biso. Ephésiens chapitre 2 verset 6. Kirja Efesolaisille luku 2 ja 6. Il nous a ressuscités ensemble. Donc Jésus nous a ressuscités ensemble. Jeesus on meidät nostanut meidät ylös itsensä kanssa. Et nous a fait asseoir Hän on istuttanut meidät ensemble dans les lieux célestes yhdessä siellä taivaan korkeuksissa en Jésus-Christ. Jeesuksesta Kristuksesta. Donc to vandi na ye na lola. Eli me ollaan hänen kanssaan. Malgré physiquement toza awana se. Vaikka me ollaankin täällä maan päällä näin Donc fyysisesti. première sécurité de biso la nini. Eli mikä on sinne Que to vandi na Yesu kuna na lola. Se on se, että me ollaan Jeesuksen Mutu kanssa siellä moko te taivaassa. akoki kobotola biso na maboko ya Yesu Kristo. Kukaan ei voi riistää meitä. Tanto tovandi na ye kuna na lola. Silloin kun me ollaan hänen kanssaan taivaassa. La Bible déclare dans Apocalypse chapitre 12. Sana sanoo, La Bible était malheur à la terre et à la mer. 12, deuxième partie dans l'eau.
C'est pourquoi les cieux vous cieux et vous qui habitez dans les cieux. Suurkohdatkoon maan asukkaita ja veden asukkaita. Malheur à la terre et à la mer. Suurkohdatkoon maan asukkaita ja meren asukkaita. Bato bazokangama na mokili oyo tozali. Ne jotka luottaa tähän Bato maailmaan, oyo me asutaan. bazomona mokili oyo tozali eza eloko moko extraordinaire. Ne jotka ajattelee, että tämä maapallo on Mais baka bieke paikka. biso tozali biso bato tozali ba étranger tozali ba voyageur. Sanoisella, että me ollaan niinku vieraita täällä maan päällä. Toza bato ya monde oyo te. Me ei olla tästä maailmasta. Parce que monde oyo ekoleka. Koska tämä maailma kyllä menee Mais ohi. biso tokovivre éternellement avec notre Dieu. Mutta me eletään ikuisesti Jumalamme kanssa Kuna na mboka na nkembo. siellä taivaan korkeuksissa. Apôtre Jean amona Apostoli Johannes, akomana Apocalypse. se löytyy Alobi amona agneau de Dieu, amona agneau de Dieu. hän näki Jumalan karitsan Amona ye afandi na lola. istuvan siellä taivaassa. Abi azomona bato ya bikolo nyonso Hän näki nyonso siellä liboso na niinku ye. ihmisiä eri kansoista. Kaikista maan kansoista. Bikolo nyonso. Kaikista maan eri C'est-à-dire kansoista. mindele bazalaki, Siellä oli niinku banoir bazalaki, mustia, valkoisia, baasiatique bazalaki, aasialaisia. bato nyonso bazalaki Ihan liboso na ye. kaikki ihmiset olivat hänen edessään. Ekolo nyonso bazalaki. Kaikki kansallisuudet Bakongo olivat. bazalaki, Siellä oli Bakongo, Bangala bazalaki, Basuku bazalaki, Baluba bazalaki, eri Banyanga bazalaki, kaikista heimoista. Bapende bazalaki. Liboso ya Jésus-Christ. Jeesuksen edestä. Pourquoi? Parce que Jésus-Christ c'est notre protection. Koska Jeesus on meidän varjelijamme. Yango ndeko na ngai malheur à la terre. Suurkohdatko maapalloa? Soki omoza mutu ozokangama mingi na mokili oyo, Jos sinä riiput kiinni maailmassa ja maailman asioissa, ozali malheureux. niin silloin sä oot suullinen ihminen. Fungula kaka internet pour comprendre que mokili eza malheureux. Ja sieltä huomaat, miten maailma on täynnä surua ja pahoja asioita. Okomona pena mama mokolo alamuki na tongo adwi soko telefone atie liboso na ye abandi koloba ozokomprendre aza na banenge ozotala mutu na ebino oyo eza maladi ekoma. Ja sieltä löytyy ihan hirveitä asioita. Ihmiset tekee hulluja asioita. Bato mingi basi bakoma maboma na kata mokili oyo bayebi teke baza moboma. Monet ovat tulleet hulluksi, mutta he eivät itse tiedä. Toni bato ya kimia. Mutta me Jumalan omat, me olemme ihmisiä, joilla on rauha sydämistä. Texte na biso lelo eza na 2 Rois chapitre 6. Eli luetaan toinen kuningasten kirja, luku 6. Tokotambola na texte wana lelo. Luetaan sieltä tänään. 2 Rois chapitre 6. Toinen kuningasten kirja, luku 6. Tokobana verset 8. Jae 8. 2 Rois chapitre 6. Tokotanga histoire moko eleka na kati ya na Bible eza na Bible. Sieltä löytyy eräs kertomus. Le roi de Syrie était en guerre avec Israël. Eli Syyrian kuninkaalla oli sota Israelin Et dans un kanssa. conseil qu'il tint avec ses serviteurs, il dit, mon camp sera dans un tel lieu. Mais l'homme de Dieu fit dire au roi d'Israël, garde-toi de passer dans ce lieu, car les Syriens y descendent. Et le roi d'Israël envoya des gens pour s'y tenir en observation vers le lieu que lui avait mentionné et signalé l'homme de Dieu. Cela arriva non pas une fois, ni 2 fois. Le roi de Syrie en eut le cœur agité. Il appela ses serviteurs et il leur dit, ne voulez-vous pas me déclarer lequel de vous est pour le roi d'Israël? Israël ezalaki na ba ennemi moko o babengi ba Syrie. Bazaki lokola Israelilla oli vihollisia syyrialaiset. bazaki lokola sende kotio na lokolo. Donc monta bona malamu ezalaki te. Ne oli ihan kun sä oot astunut naulan päällä. Donc Syrie na Israël bazaki lokola na yebite. Tome Jéru beni na yebite. Donc opesi mo mboboy donc bazaki koyoka te. Eli Syyria itse oli niinku tommi. Il faut kaka babunya kaka donc ni ya unamwa. Aina ne vaan tappi, ihan kuin kissa ja koira. Et nyonso donc il faut kaka
Syrie azosala nyonso fa bundisaka Israel. Syyria aina halusi Abi sotaa moko ekoza na kimia te. He halunneet rauhaa Israelin maalle. Roi ya Syrie Ja Syyrian kuningas alobi il faut to bunda bitumba na Israel. sanoi, että meidän pitää nyt mennä taistelemaan noita israelilaisia vastaan. Poto bunda bitumba na Israel to yebike balekaka mingi nzelo yo. Ja sanoi, että joo, Israelit käyttää tosi paljon Biso tokotia työtä. kana biso awa comme embuscade, c'est-à-dire so baso leka. To attaquer ba musake ba yeba. Niin mennään rakentamaan meille majapaikka siihen tien viereen, missä ne aina kulkee. Asali plan na bango. Ja ne toimivat tällä tavalla. Mais Mutta avantage zaki na Israel zakini. mikä hyvä puoli oli Israelilla? Bazalaki na moto na nzambe. Heillä oli Jumalan mies. Na kombo ya Elise. Se Jumalan miehen nimi oli Elias. Bien-aimé, batu na nzambe bazali batu oyo okoko saka na bango te. Jumalan miehet eivät ole keitä tahansa. Pote nzambe ayebisaka bango ba message pona bobo ya peuple na ye. Jumala kertoo heille asioita oman kansansa elämästä. Avantage ngono sana ngona vina yo po osala malamu na vina yo zana malamu na mutu ya nzambe na batu nzambe. Eli omassa elämässä on aina hyvissä väleissä Jumalan mies tai Jumalan ihmisten Mutu kanssa. nzambe ko no bana yo voyage oyo ko sala ngote. Koska Jumalan mies on Soko sanonut, että älä matkusta. Ego ken malamu te. Jos sä matkustat, niin sulle tapahtuu Nzambe jotain. betela ka bango makambe beni. Jumala puhuu omille palvelijoilleen paljon erilaisia. Tangu roi azosolola na chambre kuna na ndako na bango azoyebisa bato na yeke tokotia camp place boye tokotia mbisira place boye. Kun Syyrian kuningas tekivät suunnitelmia israelilaisia vastaan siellä omassa hovissaan, Nzambe sa yebisi Elise asa yebisi mutu na nzambe ke tala plan bazosala yango. niin Jumala kertoi omalle palvelijalle, sille Eliakselle, että katso mitä ne viholliset suunnittelevat heitä vastaan. Mutu na nzambe ake koyebisa pa ya roi. Jumalan mies meni sanomaan Israelin kuninkaalle. Lelo boleka nzelo te. Hei, älkää tätä tiettyä Kuna tietä, baennemi baza kuna koska siellä on meidän viholliset. baza kozela yo baekozela bino mpona baboma bino. Ne odottaa, että te menette sitä tietä, niin sitten ne tappavat teitä. Roi ya Syrie na basoda bazili me bazoleka batelelo ndenge. Syyrian kuningas sotilainen meni sinne tiehen, odotti, että israeliset menisivät siitä ohi, mutta he eivät menneetkään. Bachange nzela. Ja ajatteli, no varmaan vaihtanut tietä. Yango na roi abengi bato na ye. Sitten Syyrian kuningas kutsui palvelijat Donc koolle. kati na bino bozali awa donc batetre bazali awa. Onko joku teistä niinku kannellut sinne Israelin Kuma maahan? Israel baplan nyonso tozosala Israel azoyeba ndenge nini. Mitä on mahdollista, alku me suunnitellaan jotain, niin Israelin tietää. Azoyeba ndenge nini Miten Israel. se tietää? Miten Donc Israel? moko na bino aza kotrahir. Eli joku teistä on petturi. Na 12 balobi l'un des serviteurs du roi eza bongo te. L'un des serviteurs répondit personne, oh roi mon seigneur. Mais le problème c'est quoi? Élisée le prophète. Eräs palvelija sanoi Syyrian kuninkaalle, että ei se ole niin, kukaan ei täällä petturi, mutta siellä Israelissa on Elias-niminen profeetta. Qui est en Israël rapporte au roi les paroles que tu prononces dans ta chambre à coucher. Ja tämä profeetta kertoo sille Israelin kuninkaalle ne asiat, mitä sä puhut siellä sun omassa hovissa. Roi pour se déranger tes rois. Comment on a besoin de te traiter de trahir yo? Mutu wana asa mutu te. Mä sanoin, kuningas, me ei olla Moto petturi. na nzambe, prophète na nzambe. Se Jumalan profeetta. Azoyeba masolo nyonso yozo so na kata chambre. Hän tietää kaikki, mitä sä puhut omassa huoneessa. Téléphone eza te. Ei ole puhelinta. Nani mutu abengi akoyeba makapasolo chambre na ndenge nini? Miten hän tietää, mitä mä puhun mun omassa makuuhuoneessani? Roi lobi na 13 lobi et le roi dit allez et voyez où il est. Kuningas sanoi, menkää ja etsikää Et je le hänet. ferai prendre na kukanga ye. Ja minä otan hänet kiinni. Bato bakei Ja ihmiset menivät. on vint lui dire baye koyebisa epai ya roi Kuninkaalle sanoi, voici il est à Dotan azala mboka Dotan. katso, hän on siellä kaupungista. Il y envoya des chevaux. Atindi bapunda, atindi, il y envoya des chevaux, des chars et une forte troupe qui arrivèrent de nuit et qui enveloppèrent la ville de Dotan. Atindi bachar, atindi basoda He epele. paljon sotilaita. Pona kukanga.
mutu moko musali na nzambe moko batindi ba char batindi ba chevaux batindi ba soda ebele tosi paljon ottamaan kiinni vain yhtä miestä. Se oli meikä ottamaan kiinni tuo mies ja tuokaa hänet minun luokseni. Na 15 balbini makomenza bezobani. Le serviteur de l'homme de Dieu se leva de bon matin et sortit. Et voici une troupe entourait la ville avec des chevaux et des chars. Et le serviteur dit à l'homme de Dieu, ah mon Seigneur, comment ferons-nous? C'est-à-dire, Élisée azalaki na mwana musala. Eliaksella oli myös oma palvelija. Como nezaki Gehazi. Hän nimensä oli Gehazi. Mwana musala alamuki avant patron. Ja tämä palvelija heräsi ennen Eliasta. Alamuki tanga bimi ataka kuna libanda azomuna basoda. Ja kun hän meni ulos, hän näki tosi paljon. Azomuna bashar. Se oli hevosia. Azomuna bapunda. Tosi paljon hevosia. A comprendre que et bébé de biso. Hän sanoi, että ei me ollaan nyt pulassa. Abaluki azoni pas prophète Élisée, a dit prophète. Hän meni Eliaksen luo ja sanoi, että hei profeetta. Mbaloyo bilaki biso mikoki. Tällä kertaa meillä on tosi ongelma. Mbaloyo tokomina suka. Tällä kertaa meillä on iso ongelma. Mbaloyo tozani loko kosalati. Tällä kertaa meillä ei ole mitään toivoa, ei ole mitään tehtävää. Stratégie diable sakana mwana. Paholaisilla on strategioita meitä vastaan. Stratégie Satan sakana mwana. Paholaisilla on tällaisia strategioita. Akomisa uno poel moko. Omona peleke no nasuki. Hän halusi ajatella niin, että mulla ei enää mitään toivoa. Akomisa uno poel moko. Kengai nasuki. Namone logo na usala suki. Hän haluaa riistahutta toivon, että ei ole mitään enää tehtävää. Le Bible zolo bina biso nini? Mutta mitä sana sanoo? Esika o makasi na biso baki esuki. Ya nzambe bati. Että silloin kun ihmisellä ei enää mitään voimaa tai toivoa. Bien-aimé, osala erreur on y met la Jésus-Christ. Osala erreur te. Comment nous convivre au mon côté? Satan sana kusa. Abangisaka yo. Paholainen haluaa pelotella sinua. Abangisaka yo. Paholainen haluaa pelotella sinua. Ozomona tile lo même basambelaka. Basasuna confiance nzambe te. Bakongo kenti pa banganga. E pa bambikudi. Bakongo basamasinga. Uskovaiset pelkäävät ja ne ei luota enää Jumalaa, vaan ne luottaa maailman ihmisiin, ne luottaa taikureihin ja poppamiehiin. Oh, ba expressé comment nzambe umelaka mingi. Ihmiset sanoo, että jos me pyydän Jumalalta jotain, niin kestää liian kauan, että Jumala vastaa. Mutta Jumala meidän kanssa koko ajan. Hän on antanut oman poikansa kuolemaan meitä nähtäväksi. Jeesus istuu siellä taivaan korkeuksissa. Sana sanoo, että hän ei nuku, hän ei torku. Hän on meidän asia-ajajamme Jumalasta. Hän valvoo, hän katsoo meidän perään, pitää meitä huolta. Hän sanoo, että mä en itse jätä teitä. Ihminen voi valehtua meidän virheen. Mutta meidän Jumala me ikinä tee virheen. Hän sanoo, että minä olen totuus. Mon Seigneur, comment ferons-nous? Voi Herrani, miten me tehdään nyt? Tällainen tilanne. Miten me voimme taistella noita sotilaita vastaan? Meillä ei ole mitään toivoa. La 16, il répondit. Mutunanzamba répond. Jumalan mies vastasi. A répondit, c'est Tokima. Pitäisikö meidän mennä karkuun? Gehazi, usalanga kambangu. Sanoitte Gehazi, oot sä nopea? Tokima. Voitaisko me mennä karkuun juosta äkkiä pakoon? Aïe, non, ne crains point. Hän sanoi näin, että älä pelkää. Nkobanga te. Älä pelkää. Mwana nzambe abangaka te. Jumalan lapsi Quel ei que soit pelkää. niveau ya situation ezali. Vaikka sulla on vaikea tilanne Quelle que soit position za nango. Mwana nzambe abangaka te. Jumalan lapsi ei pelkää. Nzambe azo répéter à Josué ne crains point. Jumala sanoi Joosualle, että älä pelkää. Aipsa apôtre Paul. Hän on sanonut Paavalille, älä pelkää.
Koska me ihmiset välillä no Jumala muistuttaa Satan akoya abaniko déranger. Jos sinä Jumalan lapsena pelkäät aina, niin silloin pahoinen tulee ja biso tokoli nakata Kishasa. Me olemme kasvaneet niin se asuin ole, missä mä asuin, jos on jota pelottaa aina, niin on paljon vaikeuksia. Mulla oli epäilyä mukana. Ja ne uhkaili. Ne uhkaili meitä, jos mä puhutin, mä lyön sinua. Lipeki. Sun eväät, ne löivät ja kaikki meni. C'est-à-dire, monde des abongo, kobangisa. Näin se maailma toimii. Koko ajan pelotellaan ihmisiä. Sitten kun mä kasvoin, mä olin oppimaan puolustaa itse. Ja kaikki ehkä, että mä oon c'est comme ça, vierge, ne crains point. Car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Ah! Élisée! C'est-à-dire, dans Géasi à Yoka Bongo, sanoin, että missä on ne ihmiset, jotka ovat meidän puolellamme? Missä he ovat? Elisa tuli Géasi. Elia sanoi, hei Géasi, älä pelkää mitään. Ne, jotka ovat meidän puolellamme, meidän kanssamme, heitä on enemmän kuin nuo viholliset tuolla. Olisiko mä ollut Géasi? Mä sanoin näin, Elias, missä he ovat nuo ihmiset? Missä he ovat? Mitä meille käy tänään? Elias sanoi, älä pelkää. Élisée a eu puissance à prière. La prière est ça solo ya Yona papa na yo. Elias tiedät, että rukoukset on voimaa. Opi rukoilemaan. Opi puhumaan, keskustelemaan Jumalan kanssa. Nakata metro, uzotamsha voiture. Metrosta tai autosta, niin opi puhumaan ja keskustelemaan Jumalan kanssa. Jumala on sun isä. Tala banani, ba disciple ya Jean-Baptiste. Jean-Baptiste anaksiba munenge ba priaka. Mais biso ozo l'accepter le côté poni. Ah bien, ah, ok. Lorsque vous priez, dites notre Père qui est au ciel. Parce que jamais, à sa tatana bino. So yeba kusona papa na yo. Opi puhumaan isäsi kanssa. Balobi Élisée, na disciple Balobi Élisée pria et dit, Éternel, ouvre ses yeux pour qu'il voie. Elia sanoi, Herra, avaa hänen silmänsä, jotta hän näkisi. Est-ce que Géasi ça qui a fait? Oliko Géasi mukamassa sokea? Est-ce que Géasi ça qui bâtiment? Oliko Géasi mukamassa? Est-ce que Bible nous dit que Géasi ça qui aveugle? Est-ce que Bible nous dit que Géasi a fait comme on a fait? Géasi va me Ozono bana nzambe afungula misbomo namoni ba mundenge nini? Namoni ba punda. Jumala avaa Géasin silmät. Kyllähän mä näen, en mä oo sokea. Bien-aimé. Na domaine spirituel yebaka yango ozana miso mususu. Amen. Hengellisellä tasolla sulla on toiset silmät. Et ozomona makambo, omoni lipa, omoni puro, omoni bo, wana miss physique. Ina miso mulimu. Eli fyysisesti meillä on jumalalliset silmät, mutta hengellisesti meillä on myös toiset silmät, mitkä Jumala antaa meille. Eli jos sä rukoilet, sulla on sun Jumalan kanssa silmät, na message de comprendre mon côté. Na fana kapena kuna tuni nzamela bi la sanga image ya mtu. Mulla on tapana pyytää Jumalalta osoittaa mulle, että abola soke mtazali boso na yo. Ihminen todella on. Fungula miso na ye pota amona.
Jumala avaa hänen silmät, että hän näkisi. Missä mulimu? Mistä silmistä hän puhui? Hän puhui hengen silmistä. Missä mulimu? Hengellisistä silmistä. Omuna makamususu. Avautuko sun hengelliset silmät, että sä näkisit? Bien mais soki nzambe pena afunga biso missä mulimu le me batu mingi makatala barabarati. Jos Jumala avasi koko ajan meidän hengelliset silmät, niin silloin monet ei menisi edes ulos omasta talostaan. Tangu tuwe bana mike, bawo bana biso, omuni bambua bamuna makamususu na monde spirituel. Kun me oltiin lapsi, meille sanottiin näin, että koirat on semmoisia, että he näkevät hengelliset maailman. Soda basoleka, amuni katenya basoda. Mbona tena basoda eyukarakati. Siis koira näkee sotilaita, hän alkaa ulvomaan. Basoda sasoa bino, soko zukanga potia mbua, utina misu na yo, ukumuna makamususu. Meille sanottiin, että jos otat koiran rähmää sen silmistä, laitat omiin silmiin, silloin sun hengelliset silmät avautuu, saat näkemään paljon asioita hengellisessä. Satan akopiaga neka kanzambe. Makambo ya muna kama sana lola. Ya moya kopiaga. Ina asia mikä näkyy Jumalta taivaasta. Hän hyvää matkia. Akitsamu na niveau bombua. Bado unakapotea mbona na kusema potea. Ja soveltaa sitä koiriin. Makobenza belobi na suite babi et l'Éternel ouvrit les yeux du serviteur. Ja Jumalan sana sanoo, että Jumala avasi kehon. Prière ya Élisée. Nzambe afungoli misu. Elias rukoili ja Jumala avasi ya Gehazi. Gehasin silmät. Afungoli misu na yeye. Oh, asa kuna tena kumona. Me wana makamususu. Akumona sikuna mbonde mususu. Nyt Gehas alkoi nähdä hengellisellä tasolla, mitä tapahtui. Tanga yuko mona amuni nini? Mitä hän näkikään? Balobi et qui vit la montagne. Hän näki vuoren, pleine de chevaux, missä oli paljon hevosia. Et des chars de feu. Ja siellä oli niinku sotilasvaunuja, jossa leijui autour de Élisée. Ja Gehasin Eliaksen ympärillä. Tango miso fuwa tumunake. Donc amuni ba char, amuni ba punda. Gehas näki hevosia, sotilasvaunuja. Pas n'importe quelle punda, ba punda moto, ils ont pris la moto. Tulisia hevosia. Batona bako pusa ndenge. Ja nuo viholliset eivät päässeet heidän lähelle. Elisée ngala ksagezi. Nzambo to sambelaka, azanzambe na bomo. Elias halusi osoittaa Gehasille, että Jumala on Jumala, joka pitää Jumala ei jätä omiaan. Se Jumala, ketä me rukoilemme, on elävä Jumala. Na Psaume chapitre 34 verset 8 sanotaan. L'ange de l'Éternel. Jumala enkeli. Campe autour de ceux qui le craignent. Varjelee niitä, jotka pelkäävät Jumalaa. Du danger. Varjelee ange nzambe avant de tout autour. Aza ko camper la tini. Jumala enkeli ympäröi. Eke asali kana ye kan. Sali kana la sike place na soda bavanda. Ba siko ba ange bavandi tout autour ya ba oyo babanga nzambe. Bana nzambe. Kaikki jotka pelkää Jumalaa, jotka ovat Jumalan heitä varjelee heitä. Sinä et ole kuka tahansa. Natanga témoignage mboko ya musana nzambe moko ya Nigeria, Emmanuel Eni. Mä oon kuullut erään todistuksen, nigerialaisen todistuksen. Emmanuel wana na quartier na bango tanga bongonaki. Tangu azalaki na monde Satan. Emmanuel oli niistä ihmisistä, joka ennen palveli paholaista. Secrétaire ya Satan, c'est-à-dire azo travailler na Satan. Eli hän teki työtä paholaisen kanssa sillä hengellisellä tasolla ja hän oli niinku paholaisen palvelija. Emmanuel Zoluba, depuis ndeko moko pasteur moko azalaki na kati ya quartier na bango na salaki église. Sen asuinalueella oli eräs pastori, joka avasi seurakunnan, ja sitten asti, kun seurakunta avattiin, niin tämä Emmanuel oli, ne paholaiset teot eivät enää niinku onnistuneet, ne eivät enää menestyneet. Paholaiselle. Pasteur moko sakuna että mun asualueella on eräs pastori, joka rukoilee ja saarnaa. Mä enää voisin paholaisen syödä hyvin. Ja paholainen sanoi hänelle, että menkää tappamaan.
Ja tapa haluttiin tappaa. Chaque fois pasteur wana soka bimika kepana ye. Aina kun tämä pastori lähti kodista pois, hän aina lauleli Jumalalle. Aina kun nämä paholaiset mennäs tappaa tämän pastorin, he eivät pystyneet. Emmanuel Eli azongi pa Satan. Ja Emmanuel palasi paholaisen luokseen. Alobi chef. Hän sanoi, että pommo, me tehtiin kaikki niin kuin sä sanoit. Me mutu wana toso comprendre. Tuo ihminen, tuo pastori, me emme ymmärrä häntä. Azoyemba nzembo. Aina kun hän laulaa ja me halutaan lähestyä häntä. Abi azotanga kombo ya mutu moko boy kombo moko azoluka kombo kombo ngekimi kombo. Ye Jésus. Hän sanoo ne Jeesuksen alobi nimen. amona Satan alomwela kiti na ye oya bokonza kwe pina mabele. Satan kwe abi. Ja kun ihminen lausuu Jeesuksen nimen, niin se pahoillinen tippui alas valtaistumeltaan. Ja pahoillinen suuttui siellä Emmanuelilta. Miksi sinä sanoit abi kombo wana? Kombo ni nangu? Nakuloba tebi kombo wana. Sanoit se nimi, älä enää ikinä lausu sitä nimeä. Älä lausu Jeesuksen nimeä ikinä. Emmanuel banokatsa bino ngana za komona Satan ondira leki yoso. Emmanuel sanoi, että mä ajattelin, että pahoillinen on kaikista mahtavaa. Eza bina kombo moko eza likolo ya Satan. Onko jokin nimi, joka pahoillisen yläpuolella? Mun täytyy mennä etsimään se henkilö, joka on nimeltä Jeesus. Ja Emmanuel meni uskovaisten luokseen, kuuli Jumalan sana ja hän tuli uskoon. Hän ymmärsi, että Jeesus on c'est Syrien descendu vers Élysée. Ma Syrien va pousser les vers Élysée. Syyrialaiset lähestyivät Eliasta. Élysée, tant que va pousser assemblée Jesus. Kun Elias näki, miten ne syyrialaiset il adressa alors cette prière à l'Éternel. Daigne frapper d'aveuglement cette nation. Hän sanoi, Jumala, sokaise nuo meidän viholliset. Daigne frapper d'aveuglement. Sokaise meidän viholliset. Abondeli pona kiasi mise mona. Abondeli pona basoda wana bakoma baveugle. Ile sukolle, että silloin avautuisivat. Nous avons l'autorité, nous avons le pouvoir. Sokeiksi. Zamba pesa biso autorité, pesa son pouvoir. Vous avez le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute puissance de l'ennemi et rien ne pourra nuire. Paholaiset töiden päältä ja mikään paha ei voi käydä meille. Yom to banga ko utiliser nguya on zamba pesa yo. Käyttää sitä voimaa, jonka Jumala on sulle antanut, niin se on virhe. Vous imposerez les mains aux malades et les malades seront guéris. Te panette kätenne sairaiden päälle ja sairaat paranevat. Bando bongwana ata nzinzi ya pambo sabile kuna nzinzi ya bongwana. Siitä lähtee kun uskoo niin. Nano ata moko apika. Uskoo edes itikan puolesta, itika paha. Banga mona muloko ali kama grave, voreza musala na bango ngana kusambela te ngaka. Sinä pelkäät niinku osan autorité on zamba pesa yo. Sinulla on valta, jonka Jumala on sulle antanut. Osan autorité. Sulla on se valta ja voima. Sengin zambe bomo bagumisu. Elias pyysi Jumala sokaisi nuo syyrialaiset. Et l'Éternel les frappa d'aveuglement. Jumala sokaisi nuo syyrialaiset. Selon la parole d'Élisée. Amen. Eliaksen sanojen mukaan. Maloba oyo Elisa lobi. Ne sanat, mitä Elias puhui, niin Jumala toteutti ne sanat. Niin me kuningalle teke mutanzambe alobe loka mabepo na yo. Kuningalle ngoke. Sun pitää niinku välttää sellaisia tilanteita, että Jumalan mies puhuisi, ei hyvää sun elämään. Mutta jos Jumalan mies puhuu sun elämään jotain pahaa, eli Eliasen sanojen mukaan, Élisée leur dit, ce n'est pas ici le chemin. On a ce qu'on mise au Covid. Et ce n'est pas ici la ville. Elias sanoi vihollisille, että hei, tää on väärä kaupunki, tää on väärä tie. Alobi, suivez-moi. Hän sanoi näille vihollisille, että seuratkaa minua. Et je vous conduirai vers l'homme que vous cherchez. Ja mä vien teidät sellaiseen, jota te etsitte. Et il les conduisit à Samarie. Ja Elias vei nämä viholliset Eliasen perässä Samariaan. Lorsqu'ils furent entrés dans Samarie, Élisée dit, Éternel, ouvre les yeux de ces gens
pour qu'il voie. Sitten kun ne saapui sinne Samarian Ilja-suku oli uudestaan, että Herra avaa näiden vihollisen silmät, että he näkivät. Ilja pani Jumalan tekemään kovasti työtä. Et l'Éternel ouvrit les yeux et ouvrit leurs yeux. Jumala avasi heidän, eli näiden vihollisen. Et ils virent qu'ils étaient au milieu de Samarie. Sitten huomasikin, hei, me ollaankin Samariassa. Comme la carte mboka na bango poser baté boko sala ndenge nini et c'est que la Biblia qui biso ikoki eli he olivat nyt israelilaisten maassa ja ne ottaa meidät kiinni. Le roi d'Israël en le voyant dit à Élisée, Israelin kuningas sanoi Eliakselle, frapperais mon père. Papa na Élisée, na beta na bomba bango nyos. Pitäisikö minun tappaa? Na bomba bango nyos. Élisée lui dit, tu ne frapperas point. Elia sanoi, älä tapa heitä, älä tee heille pahaa. He ovat kyllä vihollisia, mutta älä tee heille pahaa. Est-ce que tu frappes ceux que tu fais prisonniers avec ton épée et avec ton arc? Est-ce que c'est normal, Bena, roi? Batu basi bakumbi demi e banani ba prisonnier na bino. Opo mabango. Tala mutema bolam. Ayeke baye pona kukangaye, pour ba kenina iba boma ye. Mais à côté de la maman. He ovat jo meidän vankia, älä tapa heitä, älä tee heille pahaa. Donne-leur du pain et de l'eau. Anna heille leipää ja vettä. Afin qu'ils mangent et qu'ils boivent. Jotta he syösivät ja joisivat. Oh, alléluia. Pesa bango lipa. Anna heille leipää. Ce n'est pas n'importe quel pain, c'est le pain de vie. Pesa bango lipa na bongo. Bamela l'eau de vie. Oh, ça Jésus-Christ. Pesa bango mako na bongo. Pesa bango liloba na nzambe. Pesa bango maya bongo. Pour te base fikati na bango. Balobi nini awa? Pesa bango et qu'ils boivent. Et qu'ils s'en allèrent ensuite vers leur maître. Le roi d'Israël leur fit servir un grand repas. Et ils mangèrent et burent. Puis il les renvoya et ils s'en allèrent vers leur maître. Israelin kuningas teetti heille aterian, he söivät ja joivat ja palasivat takaisin omaan maansa kuninkaansa luokse. Bible lobinini et des troupes de Syriens ne révèlent plus sur le territoire d'Israël. Ja sana sanoi sen jälkeen, nämä syyrialaiset solanneet tänne Israelin maahan. Kimia ekoti na kata Israel. Ja tuli täys rauha Israeliin. Bailemi na bango bakoya lisusu te. Nämä viholliset eivät enää palanneet sitten sen jälkeen Israeliin. Baboni bolangu ya bana nzambe. Koska he näkivät Jumalan lasten hyvyyden. Me batu basa batu malamu. Ja sanoi, että ne on hyviä ihmisiä. Bien aimé, Luka partout aux alliés. On a saka bolangu na baki. Pote mutu wana avasa lo mabe atotala bite. Mutu bolangu salinga eza passe. Kaikille missä oot, tee ihmisille hyvää. Kozo saka mabe na mabete. Älä tee pahaa sille, joka on tehnyt sulle pahaa. Älä tee pahaa sille, joka on tehnyt sulle pahaa. Mabe na mabe. Okomona ki bokomi na monde mususu, monde bino moko bosala makamuna bino. Jos teet pahaa sille, joka tekee sulle pahaa, niin silloin sä et toimi oikein. Mais soki oagir na bonzambe, mutu wana atali solo pa ba tumso ko beta bino, mutu muna mutu na taza mutu malamu. Jos sä teet hyvää sille, joka tekee sulle pahaa, niin ihminen toivoo, että sä oot Jumalan lapsi. Na kana kitu bomaye, mais bolamu na ye yango saliete mwetu atake so mutu anaweza te. Ja sun hyvyys saa niin nää viholliset muuttamaan mieltä. Jumala sanoo meille elämää. Jumala sanoo ohjaa meitä, näyttää meille tie, miten me täytyy elää tässä maailmassa. Tukoillaan. Mondo tozali soki mokiliza na insécurité, biso toza na sécurité. Biso toza na sécurité. Toiseksi meillä on Jumalan sana, joka antaa meille voimaa. Ja kolmanneksi se hyvä, mitä me tehdään tässä maailmassa, niin me ollaan Jumalan värvätä silloin. Ja pyöhenki, joka meissä asuu, hän kuljettaa meitä. Hän ohjaa meitä ja sanoo, että mene tonne, tee, no ei toimi näin. Taivaassa Jeesus tout autour de biso ba ange bazobatela biso. Ja ympärillä me onkelet, jotka meitä ympäri ja varrelee. Osaka mutakubanga te. Älä pelkää. Sona na moni stratégie diable. Nazotala oyo richesse osala.
Bora lá sila strategia. Satan 1. Satan 1 ko kite asali Satan 2. Puis mikolo ayebisi bango bi na kosala ba Satan ebele bomona mikolo. So saka na ngata kupatsa bino nyonso na bozawana. Donc kobangisa kaka. Bene ukale mai la sila ningu na ila sota. So monika image ya Satan 2 wana na felanda. Ai. To bani kubanga. Babangisa biso te, mutambangisa yo te. So umuni ke ngalibele makamini zo yele zo banga bondela. Elisa solo laki Elisa za mutu lokola yo. O espírito corta a sua ni ukoila. Tata pena mama lokola yo, aseki mutu normal. Ele solo ihminen samalla tavalla kuin mekin. Mutta hän osasi puhua Jumalan kanssa, keskusteli ja hän luotti Jumalaan. Yo poza mutu yo zana na confiance na Nzambe ke tango zo loba. Nzambe azosala. Sullakin tulee olla se luottamus Jumalaan. Silloin kun hänelle puhut, hän vastaa sulle. Kukoikkaamme. L'éternel mon Dieu contre. Soki Nzambe aza na biso, nani akoki kozala contre biso? Mokili etoyi na baproblème, basusi, bamaladi, bazobwakela bato bamaladi, bazobwakela bato bambasu, bazobwakela bato bakotiela bapoison, bazotiela bato bakamabe. Mais Nzambe yo za sécurité na biso. Tobombama epa na yo. C'est toi qui es notre refuge. Oh Seigneur, merci. À toi soit la gloire, à toi soit l'honneur, à toi soit la magnificence, Dieu Tout-Puissant. Merci pour le voilà mon aïe. On a éveillé les gens la boule, les gens la neige, et qui t'a quitté, ils ont gardé ça qui est pour lui de faire la catacombe. Nous avons merci. On a évité. En toi, nous avons la sécurité. Yebisa Nzambe kolo yebisa Nzambe kolo namoni lolenge nini Élisée atiaki confiance